Yöyhtyeen laulusolisti ja johtohahmo Olli Lindholm on kuollut. Hän menehtyi viime yönä sairauskohtaukseen. Vuonna 1981 perustettu yhtye nousi huipulle nopeasti. Suosio hiipui 90-luvulla, mutta kääntyi uuteen nousuun 2000-luvun alussa. Alkamassa oli juuri koko vuoden kestävä keikkakiertue. Olli Lindholmin poismeno on täysi yllätys ja järkytys hänen lähipiirilleen sekä faneilleen. Lindholmin villit rocktähden vuodet vaihtuivat kuntoiluun jo 90-luvulla. Viikko sitten MTV Uutisten haastattelussa hän mietti yhtyeen jatkoa ja 40-vuotisjuhlaa. Mä toivon, että pari uutta biisiä täytyisi kyllä saada aikaiseksi, niin kun, tai se on pakko. Et kun meillä on kuitenkin siellä sit se 2021, mistä pidetään kiinni se 40, niin kyllä se tänä vuonna niin olisi pakko hitti saada. 1981 perustettu yö nousi punkin melodisessa jälkiaallossa myyntitykiksi näillä levyillä. Mutta sitten kävi vähän samoin kuin Dingolle. Suosio hiipui miltei yhtä nopeasti. Taksikuskin ja siivojan hommat opettivat, on Lindholm sanonut. Bändi palasi mahtipontisella iskelmäpopilla vielä suurempaan ja kestävään suosioon 2000-luvun alussa. Lindholmista oli kasvanut yleisön palvelija ja sen myötä tiukkaotteinen yhtyeen johtaja. Jos pop-tähteys ei kiinnosta, menkää muihin töihin, hän tuumi soittajille. Laulu jäi kesken, vaikka hän viikko sitten lausui Emma Gaalassa näin. Vaikka ei mitään pystejä saisikaan, kyllä mä niin kuin olen elämässäni ihan tarpeeksi saanut kaikkea.